Lahti HSV on henkilökohtainen reaktio on nimittäin suomalaiset ja erityisesti lahtilaiset jääkiekon kehitykseen vaikuttaneita henkilöitä. HSV on perustettu kunnioittamaan lahtilaisia jääkiekon urheiluja, pelaajia ja vaikuttajia. Galleria nimettävä henkilö on omalla panoksellaan vaikuttanut merkittävästi suomalaisen ja erityisesti lahtilaisen jääkiekon kasvuun ja kehitykseen pelaaja, valmennus, järjestö tai johtotehtävissä. Tänään tämä kunniakalleria saa uuden jäsenen. Hyvät naiset ja herrat, Lahti Kiekon HFV-jäsen numero 22, Eeri Karto.